ikinä usko, mitä minä äsken näin. No mitä sinä näit? No ikään kuin. Minun sähkökäyttöiset golfkärryt olis tullut minua vastaan tuolla maantiellä. No ei ne ikään kuin olis tullut, vaan ne tuli. No mitä hemmettiä? Kuka ne päästi karkkuun? No ne meni hakemaan päivän lehteä Shelliltä. Tää? Niin hakemaan just päivän lehteä? Tule tänne sisälle, niin minä selostan sinulle täällä. No tässä on selitys. Keksiä Yskänen laittoi sun golfkärryin kauko-ohjaimet ja TV-kameran. Ja katso nyt, tässä on kuva tiestä, mitä pitkin ne kärryt menee. Joo, ja mä vaan ohjailen sitä talleen tästä tietokoneesta. Näin. Näin se menee. Ja nyt tulee mummu. Ajetaanko yli? No ei ajeta. Kierretään mummu. Noin. Ja nyt tulee kurvi. Käännytään oikealle. Noin. Näin se toimii. No miten tää nyt mukaan osaa lehden nouttaa? Näin nyt housu, kato, kohta se tulee Shellin pihalle. Nyt mä huudan tuohon mikrofoniin ja kärryys on kova äänistä, kuulee kaiken mitä mä puhun. Halo, halo, halo! Jaha? Ja mitähän tänään sais olla? No ei muuta kuin päivänlehti ja rahat on siinä päällä. Selvä. Kato isukki, kun kärryssä on TV-kamera, antenni, mikrofoni ja kova ääni, niin ne kaikki kuuluu ja näkyy. Selvä, antaa mennä. No niin, kiitos vaan oikein hyvin paljon. Ei mitään kiittämistä. Tervetuloa vaan toisten. Kiitos, tullaan. Kas tässä? No ei olisi golfkärrykään ikinä arvonnut kyllä mihin joutuu. Kehitys kehittyy.